Duarte Tammilehto, siinä syöttö Kainalossa, Veikkausliiga, virallinen pelipallo kaudelle 2014. Tanskalainen selkäpallo. Millaiset ominaisuudet tuossa pallossa on nyt, kun sä oot itsekin päässyt pallolliseen treenaamiseen mukaan? Ihan hyvät. Se on itse asiassa yllättävän kevyt. Pinta on ihan ok. Leijailee ihan hyvin. Tietysti se vaatii vähän potkutekniikkaakin, mutta et se ei ihan kaikilta lähde. Mutta ainakin ensikosketus on ollut ihan positiivinen pallo. Mites joukkuekaverit? Onko tullut jotain kommenttia, kun aikaisemmin olette kuitenkin Puman pallolla tottunut pelaamaan? No joo, Pumaan verrattuna niin tämä kyllä laskeutuu vähän nopeammin. Että se Puma kuitenkin se leijasi aika pitkälle, kun vähän antoi vauhtia. Että tätä joutuu vähän enemmän antaa voimaa sille, mutta ei mitään suuria. Kaikki on ollut ihan suht tyytyväisiä tähän. Ja totta kai tämä auttaa niin kuin ensi kaudella mennä vieraspeleihinkin, kun on sama pallo joka paikalla. Paitsi tietysti stadissa, missä aina joku erikoisoikeus. Kyllä. Niin, tosiaan melkein vastasitkin tuohon seuraavaan kysymykseen. On varmaan ihan eri lähtöönkin Pietasaareen vaikka pelaamaan, ettei tarvitse ihmetellä, millainen möhkälle siellä on pelivälineenä. Joo, totta kai. Et se, esimerkiksi Pietasaaren pallo, se Molten, niin sehän oli ihan kauhea. Muuten nuo isommat merkit, Puma, Nike, Adidas, niin itse tykkään kaikista. Mutta ihan hyvä, että kaikilla on nyt samanlainen ja ei tarvitse siitäkään mussuttaa ainakaan enää. Eli pelaajayhdistys on tehnyt hyvää työtä ja myöskin Veikkaus, eikä tuossa taustalla, että saavuttaa yhteinen pelinen. Filosofia on varmasti oikea, eli ei ainakaan välineistä homma kiinni. No ei ole välineistä, että odotellaan vielä, että koska kaikille paikkakunnille tulee tekonurmit, että sit ollaan varmaan niinku ihan oikealla suunnalla täällä pohjoisella pallonpuoliskolla. Sitä on odotellessa, kiitti Dunkku. Kiitoksia. Yes.